tullut viime lauantaina juostua tosiaan se puolimaratoni tuolla Ylistaron Untamalassa, niin sieltä sai tällaisen mitallin, ja mun aika oli siinä puolimaratonissa 2 tuntia 12 ja 55, että tavoite oli alle 2 tuntiin 15 juosta, ja se onnistui, että ihan tyytyväinen oli aika, että vähän siinä välillä saatoi vettäkin ja meinas tulla kiirus, kun mä olin siellä jotenkin 10 vailla, että siinä piti pukia ja laittaa naput ja ne kaikki, mutta sainpa vaan juostua ja oli vähän mäkinen maasto ja soratietä suurimmalta osalta, niin oli haastavaa maastokin, mutta nyt on suoritettu. Kattua nyt tässä, jos sitten syksyllä vielä toisen puolikkaan juoksis, mutta ei nyt ihan tässä ainakaan elokuussa varma, että syyskuussa sitten, jos kerki, että sellaiset, että semmonen tuli sitten tehtyä viime viikon lauantaina. Jees, ei muut. Jep. Helpas varmaan sullekin.